Erittäin hyvää huomenta. Tänään on lauantai. Ei mitään hajuu, mones päivä. Kello on 12:30. Mä oon menossa Vantaalle. Tänään meillä on The Back Programmin sellainen yhteistreenipäivä. Siinä on tulossa vissiin enemmänkin jengiä. Iino tulee sinne. Se ei nyt hakenut mua, koska se haki Nooran. Niin joo. Ja mulla oli tosiaan torstaina mun kolmas sytostaattihoito. Niin eilen oli ihan ok olla, mutta tänään on ollut vähän semmonen niinku krapula. Et en mä nyt halunnut jäädä himaan, koska mä oon ottanut tätä päivää sillä ihan sikana. Mutta koitan jaksaa. On silleen, ei tänne mitenkään paha olla, mutta vähän semmonen pois darra. Eiks meillä kaikilla? Tänään on kuitenkin lauantai. Minähän olisin se unohtanut kotiin. En muista, että tänään pitää tehdä vlogi. Hello! Laura on täällä, Iina on täällä. Minä on täällä. Matti myöhäisenä. No ei, kello on vasta 5-2. Totti on siellä. Ottaa mikä? Pitäisikö ottaa videolle tuota virallinen punnitus tuolla on toi vaake? No en kyllä uskalla. Eilen painoin 73 kiloa. Mä en ole ikinä painanut näin paljon. Moi Marika. Moi. Totti, ei crossfit sun painolakkia. Ei niin, paitsi Openin ikän Games-karsinnoissa tänä vuonna, niin jos oli clean and jerk maksimi, niin piti kuvaa myös kehonpainoa. Ja se, jos tuli tasatulos, niin se kenellä oli pienempi kehonpaino. No toi on ihan kiva silleen. Et voisi olla itselläkin joskus saumaa, jos on. Paitsi tällä hetkellä ei. Nostaa ihan paskat painot ja painaa ihan vitusti. Painaa ihan vitusti. Ei jumalauta. Ja kirjoita Lauralle. Ja painetaan tästä 130 tankoja pelkkä clean. No nyt tää komplekti väsynyt. Tää väsynyt tää kompleksi, niin lähdetään tiedä, että se rakentaa tätä. Joo. Nostan tän. Minkä? 70 kiloa, niin mä itken. Ai jos Essi nostaa vähän alle oman tempausmaksin rinnalle vedossa, niin no ei vaan. Ui ui. Ui ui. Harmi, että ikäkyykkylä ajatu tippu. Se oli ihan hieno.
on mun Smallville ykkösmaksimi. Mut se pitää sanoa, että small victories, aina. Tulee takaisin joltain loukkaantumiselta tai muuten vaan ei oo kulkenut, niin sun pitää mennä niinku small victories kautta. Nyt seuraava tavoite on se, että sais rinnallevedossa. Et sais rinnallevedossa oman tempausmaksimin, niin se ois ihan ok. Mut kuka tulee suoraan sytostaattihoidoista vittu nostaa? Ei, mutta joo. Kyllä siitä pitää hattu nostaa. Tehdäpä itekin. Joo. Toisin ei oo tukkaa päässä, kun on suoraan vittu syöpähoidoista. Kyllä tässä pitää hattu nostaa, että se on edes yleensä paikalla. Koski mut eilen lainas sun vyötä. Oikeesti? Joo. Mä katoinkin, että se on mun oli liian pieni sille. Oikeesti? Joo. So you think that? Niin toastobaarit skaalataan Varmaselappeihin. Joo, Laura eikö? Toastobaarit skaalataan Masalappeihin. Hyvä idea. Rengasmaiset tuolla noihin. Nääksä noit rapetsit tuolla? Joo. Oho. Mut jäi pyörä. Sitten enää. Näin. Sillä enää hyppäsin. Sillä niinku... Dyykkasit. Mulla oli tuo. Suoraan. Tum tatami. Minä tein yksin, mutta fist bump. Fist bump! Mä kuvasin nyt. Mä syön nyt. Kato sua. Näkyy vähän. Look at you. You're so sweaty. But you're sweaty. Oh! Oh my god. Oh my god. Shine bright. Like a diamond. Hei, oikeesti. Siis mä en oo hirveesti puhunut tossa vlogilta mitään, mut siis mä oon vähän niinku ollut tässä. Oli vähän vaikea kuva, kun mä tein yksin. Niin. Niin joo. Totori jos rattoo tuolla, mut siis oikeesti ihan sairaan hauska. Siis, tiedätkö mitä? Mä oikeesti rakastan tällaista. Niinku yhdessä tekemistä. Tää on ihan huikeeta. Täällä on oikeesti huikee meininki. Isommat tytöt lista soi. Siis tää on niinku kaikkea mitä mä haluan. Tässä on tosiaan tää meidän setti. Tossa oli tollanen lämmittelyemomi. Sitten oli vähän painonnostoa. Cleanei. Ja sitten oli tämmönen. Mä siis tein tän niinku yksi. Tossa mä tein vaan kymppejä. Tossa mä tein 15. 9. Tänne päin. Ottakaa vaan semmonen oma paikka. Jos sä oot polvista herkkä, niin sä voit hakea jonkun patjan tai sit abmatin yhden, niin sit sun ei tarvi missään vaiheessa lepuuntaa sun polvea lattiaa vasten. Mä en oo herkkä polvista. Oot sä herkkä polvista? Ei, mä näytin mä sulle. Miten toi on? Tää on rivestä. Kun jotkut vetää tosissaan tätä hommaa. Niin joo. Jotkut vetää tosissaan. Niin mä en kyllä varmasti vetänyt, kun ei mulla tullut tollasia. Mut ei, koska mä vedin ne keskikykot rivet touchangle tästä, niin ei ne voi olla. Ei ne voi muuten olla. Tai olisin mä varmaan huomannut ne vasta ennen kuin nyt. No PR vaatii vähän tommosia jälkiä. Oli kuulemma. Mieti. 15. Mieti. Normi clean, power clean. Ja... Ihan cleanii, eikö siis sairasta? En mä oon ikinä. Niin. Niin. Suu. Kudos vasta. Sitten vähän tuonne pois. Kyllä se varmaan tuntuu. Joo, kyllä se tuntuu. Mikä erä oikeesti on kehittynyt niinku ihan älyttömästi proteiinin niitä. No kyllä varmasti kehittyy. Niin. Jos te... Mitäs te? Ootteko hirveesti? No en oo ihan hirveesti tehnyt mobilityä. Mitä muuta kuin ranni? En oo ihan hirveesti. Fans only. Niin, tää on only fans. Mitäs mieltä sä olit siitä Avatarin viikasta jaksosta? Vittu, kun mä en oikeesti sitä hetkiä. Mä muistan vaan, että ne soti kauheasti sen. Joo, mut se ei tappanut sitä. Se vei siltä sen tulen hallintavoiman. Mä twisted little bond. Ja Iina tässä outsiderina ei oo ees kattanut. Olen katsonut Avatarin. Ootko joka ikisen jakson? En todellakaan. Noniin, eli ei laske. Samoin kuin se kattelee. Outsider.
Tultiin ehkä Tikkurilan parhaimpaan ruokamestaan. Amigos. Amigos. Burritoi. Marika. Hei Marika, vedä sä tuolta. Tuolta. Tässä on vähän. Tässä on vähän ruokaa. Ujuma. Se lähti. Joo, viimeksi on aamupala. Niin hyvää, niin hyvää. Nyt näytät. Nyt näytät tän. Tikkurilla on paras safkamesta ikinä. Niinku ihan yleisestikin paras burremesta ikinä. The Amigos. Mun jes. Tulee menulta. Me ette vaan sanoa se Tommin, niin ne tietää niin, mitä. Tommin perus. Et tietää aika hyvin sen. Tietää sen. Say girl. Ihan saa. Say girl. Ei vaan, se oli oikeesti tosi kiva. Niin kiva. Tästä ei varmaan tuu niin pitkä video, mutta eikö se ihan hyvä meidän kaikki hyvä. Videot tein kaksi. Niin se on tavallaan ihan semmonen kybä, semmonen terävä. Terävä kybä. Niin semmonen terävä, nopee. Laura on täällä. For the longest time. Oh. We see each other. Joo. Me lähdetään jatkaa tästä. Iina lähtee bileisiin. Ei varmaan editoimaan tätä videoa. Kahtellaan. Ei kiire. Kahtellaan. Kiitos kun katsoit videon ja näihin kuviin ja tunnelmiin. Saas mä sanoa? Say it girl. Subscribe.